Moi! Mä oon Toipumon päihdeterapeutti Jani Mustasalo ja myöskin oma kokemusasiantuntija. Mä ajattelin vähän kertoa mun historiasta. 3-vuotiaana mun vanhemmat eros. Mulla oli pikkusisko, joka on mua vuoden nuorempi. Hän jäi äitille ja minä jäin isälle. Alkoholisti isäni kasvatti mua hyvin väkivaltainen. Paljon eri suhteita. Mä olin lapsena aika yksin. 12-vuotiaana löysin alkoholin ja katson, että heti alkoholisoiduin. Että ensimmäisestä ryypystä. Pelot kaikkos kaikki saman tien. Ei tarvinnut enää pelätä. Jotenkin kuitenkin olin urheilumaailmassa mukana ja urheilin aika huipullakin. Mutta 18-vuotiaana olin jo alkoholisti. Armeijan jälkeen tuli amfetamiinikuvioihin. Sitä helvettiä riittikin sitten 20 vuotta. Siinä tuli tutuksi laitokset, niin vankilat kuin katkaisuhoidot, A-klinikat, lääkärit. Yritin raitistua uskonnon avulla. Kaikki oli turha. Ei löytynyt apua sieltä. Loppujen lopuksi 2008 olin taas kerran kuntoutuksessa ja silloin pääsin Minnesota-hoitomalliseen hoitolaitokseen, jossa sain tiedon AA- ja NA-ryhmistä. Mutta vielä ei ollut minun aika. 3,5 vuotta vielä jouduin kentällä käymään ja riippuvuuteni vaan syveni. Amfetamiinista kyllä pääsin eroon, mutta kaikkia muuta sitten alkoi menettää. Heroini, Subutex ja uudelleen alkoholisoiduin. Olin 20 vuotta ollut juomatta, koska käytin amfetamiinia. Kaikkia muuta käytinkin 3,5 vuotta, mutta en sitä amfetamiinia. Sitten sain vielä 42-vuotiaana vankilatuomion. Pohja oli löytynyt ja mielessäni oli vain, että kunhan pääsen tästä putkasta ulos ja vankilaan, niin hirtän itseni. En jaksa tätä enää. Olin aivan loppu. Jostain kummasta sain kyllä sitten käsityksen, että onhan tässä toinenkin vaihtoehto. Muistin sen AA- ja NA-ajan sieltä 3,5 vuoden takaa, että jos minä lopetan päihteiden käytön, tätä ongelmaa ei ole. Ja silloin vuonna 2012 juhannusaatonaattona, silloin olen viimeisen ryyppyni ja käyttökertani käyttänyt. En ole sen jälkeen käyttänyt. Olen AA:sta ja NA:sta saanut apua. Kiitos.